Selkää. Hyvä. Huva. Osas laittaa, että mä oon siinä kulmassa. Se on niin yleinen kulma, että varmaan joka ikinä katsois. On kyllä vähän pakko aina tsekkaa. Näinkin oli ihan kivaa dispute-prosenttia sit. Joo, no meillä on... Kyllä mä en jaksa vielä hoitaa, mulla on vielä yksi mikä pitäis hoitaa. Se on täällä päin. Defu vaan. Ei sitten. Pitää hakee CPI. Sä menit vittu ihan hilloihinkin tolla vittu. Hyi saatana. Tulee paha olla kun pelaat tollasella. Nendas. No niin ennaskin. Älä pelleile, niin ei tarvitse tehdä sellaista. Ne halus katella vielä CBJ:tä. Niin. Ihan vitu seksiä se. Mut ihan saatana heikko. Ainoa paikka missä voi käyttää tai Domination Strikes on niin B-llä vittu siellä baarissa. Siinä se on hyvä. Niin. Mut siinä Bisonkin